Tänään tuhka keskiviikkona luen Matteuksen evankeliumista luku 6. Jeesus sanoo: kun paastotte, älkää olkoo synkän näköisiä niin kuin tekopyhät. He muuttavat muotonsa surkeaksi, että kaikki varmasti huomaisivat heidän paastoavan. Totisesti he ovat jo palkkansa saaneet. Kun sinä paastoat, voitele hiuksesi ja pese kasvosi. Silloin sinun paastoasi eivät näe ihmiset, vaan isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle. Täällä tekevät koi ja ruoste tuhojaan, ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen. Siellä ei koi eikä ruoste tee tuhojaan, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Rukoilkaamme. Jumala, lyhyen elämämme iloksi olemme rakentaneet tavarataivaan. Kaikki on kaupan, ihmisetkin, kaikki petettävissä, kaikki lahjoitettavissa, mutta merkitystä, tarkoitusta, armollista elämää etsimme yhä, eikä armoa löydy. Tule armahtaja köyhyyteemme, tule kuoleman varjon maahan. Älä viivy. Aamen. Tänään tuhkakeskiviikkona me voimme käydä iltamessussa ja saada tuhkaristi piirretty meidän otsaan. Risti muistuttaa meitä katumuksesta ja että meidän pitäisi kääntyä Jumalaan päin, uskoa evankeliumia ja tehdä parannusta. Me toivotan sinulle hyvää paaston ajan alkua.